A-Astromin kiinteistöimalla Normarkussa panostetaan riistaan. Siellä riista nähdään arvokkana luonnonvarana ja riistämetsänhoidon menetelmät ovat metsätalouden arkipäivää. Vesilintukannoista on pidetty hyvää huolta kosteikkojen ennastamisella. Alströmin riistanhoitopäällikkö Ville Pasanen. Yhtiön mailla on panostettu riistametsän hoitoon. Kerrotko, miten riistaa suositaan Alströmin mailla? Kaikissa toimenpiteissä ja kehitysluokissa otetaan koko ajan jatkuvasti huomioon riistametsän hoito. Esimerkiksi riistatiheiköitä jätetään taimikohoidossa, kasvatushakkuissa ja päätehakkuissa koko ajan. Taimikoharvennuksessa ja kasvatushakkuissa pyritään vähintään 3 puulajiin. Valtahavupuulajiin lisäksi säästetään toista puulajia ja lehtipuusekoitus on tavoitteena olla noin 15-30% riippuen kohteista. Miten ennakkoraivaukset hoidetaan? No, kaikkea turhaa raivaamista pyritään välttämään jo kustannussyistäkin. Esimerkiksi tässä taustalla näkyvällä kohteella ja muilla uudistusaloilla, niin uudistusalueen raivausta ei tehdä enää lainkaan. Ennakkoraivaukset harvennuksilla, kasvatushakkuissa, ne tehdään näkemäraivauksena, eli raivataan vaan tarpeellisin osin, missä se on välttämätöntä. Maamuokkauksessa suositaan kevyempiä menetelmiä, esimerkiksi laikkumätästystä, ihan mustikan ja muun varmuston säästämiseksi. Sitten eri-ikäiskasvatusta suositaan kaikille sille sopivilla kohteilla. Esimerkiksi kankaa ja suon vaihettumisvyöhykkeillä, korvilla ja muilla kangasmaillakin, missä on jo valmiiksi eri-ikäisrakennetta olemassa. Mikä motivoi teitä valitsemaan riistametsänhoidon menetelmiä? No, meillä riistaa pidetään arvokkaana luonnonvarana ja riistaeläimet on oikeastaan indikaattorilajeja, jotka tässä riistametsänhoidossa niin kuvastaa muutenkin luonnon hyvää vointia. Syntyykö riistametsänhoidosta paljon kuluja tai teettääkö se lisätyöt? Pikemminkin siitä tulee kustannussäästöjä. Turhaa raivausta vältetään uudistusalueella ja ennakkoraivaukset tehdään näkemäraivauksena. Ja sitten sertifioinnin vaatimat jättöpuuryhmät ja riistatiheiköt voidaan yhdistää, tehdä vähempiarvoisista puulajista ja puuyksilöistä, että siinäkin tulee synergiahyötyä. Millaiset metsäkanalintujen kannat Alströmin mailla on? No, täällä Satakunnassa löytyy riekkoa lukuun ottamatta kaikkia muita metsäkanalintuja, metsoa, teertä, pyytä. Teerikannat on ollut siinä 5-10 per 4 kilometriä. Metsäkannat on viime vuosina vaihdellut 3 ja 6 välillä per 4 kilometriä. Löytyykö yhtiön mailta teeren ja metson soitimia? No, kaikki metso- ja teeren soitimet, ryhmäsoitimet on kartoitettu ja ne on merkitty metsäjärjestelmään. Ja niille lähialueille on annettu omat käsittelyohjeet ja ne pyritään huomioimaan sitten kaikissa metsänkäsittelyvaiheissa näiden soitimien läheisyys. Oletko tehnyt havaintoja metsäkanalinnuista? No, niitä on ihan kiitettävästi löytynyt näiltä erikoiskohteilta, mitä on käsitelty. Eli talvisiin, kun jätetään näille uudistusalueille koivu- ja koivuryhmiä noihin säästöpuuryhmiin ja riistatiheiköihin, niin teeret löytää ne mukavan kivasti, niitä näkyy jatkuvasti. Ja muun muassa eri-ikäiskasvatusalueelle hakeutuu kyllä metsot, että kyllä niitä siellä näkee. Mitä sanoisit maanomistajalle, joka epäröi riistametsänhoidon menetelmien kokeilemista? No, ei mitään syytä epäröidä. Se tuo oikeastaan säästöjä, ei mitään ylimääräisiä kustannuksia. Ja täytyy muistaa aina, että luonto kiittää luonnonystävä. Kiteytätkö vielä muutamalla sanalla, miten riista huomioidaan metsätaloudessa? No, avainsanat oli ne ruoka ja suoja. Sekametsäisyys on tärkein asia, eli vähintään 3 puulajia, mahdollisimman monella eri kuviolla. Riistatiheiköitä jätetään kaikissa metsänhoitotoimenpiteissä, kaikkiin kehitysluokkiin. Mustikka on se avainlaji kanalintupoikueille, eli eri-ikäiskasvatuksella sen määrää voidaan ylläpitää ja myös sen
vähentymistä voidaan ehkäistä mahdollisimman lievillä muokkausmenetelmillä. Turhan raivauksen välttäminen on yksi keino. Uudistusalueen raivauksia jätetään tekemättä ja ennakkoraivauksillakin mahdollisimman paljon näkemäraivauksena. Tästä muodostuu myös kustannussäästöjä, eli mitään ylimääräistä kustannusta ei tästä riistan metsänhoidosta juurikaan aihe. Eli kaikki voittaa. Kiitos.